Minä olen Susanna Suomalainen, tulen Helsingin kaupungilta ja toimin siellä kaupunkiympäristön toimialalla ilmastotiimissä ja olen tämän hiilineutraalit ja resurssiviisaat yritysalueet eli HNRY-hankkeen koordinaattori. Tässä hankkeessa tietysti taustalla oli kaikkien meidän osallistujakaupunkien hiilineutraalisuustavoitteet, eli nehän ulottuu aina vuodesta 2029 siihen 35 riippuen kaupungista. Ja sitten tietysti meillä kaikilla oli yhteinen intressi, että halutaan sitten yhdessä tutkimuslaitosten kanssa etsiä uusia ratkaisuja muun muassa työkoneiden päästöjen vähentämiseen, materiaalien hyötykäyttöön ja sitten toisaalta tavallaan edistää niiden yritysten, jotka on jo siinä hiilineutraalisuuspolulla ja tehnyt niitä vähähiilisiä ratkaisuja, niin heidän matkaansa kohti sitä hiilineutraalisuutta ja toisaalta taas sitten niin kuin avittaa niitä, jotka lähtee vasta sinne polulle. Päästöttömät työmaat, kestävien hankintojen Green Deal, niin YM:n kanssa ollaan allekirjoitettu sopimus viime syksynä ja siihen liittyen meillä oli Espoossa ja Helsingissä infratyömaapilotit, joissa testattiin sitten niitä vähähiilisen sekä siis työkoneiden ja työmaakäytänteiden saamista sinne työmaalle, siis ihan hankintakriteerien avulla. Ja sitten ollaan laskettu hiilijalanjälkeä työmaalle. Vantaan puolella, niin siellä on siellä Porttipuisto Hakkilan alueella on sitten tehty hiiliviisasta yritysaluetta, sille opaasta hiilineutraaliin valaistukseen ollaan keskitytty. Kaupungeilla on kyllä iso rooli näiden hiilineutraalien tekojen mahdollistajana, että kuitenkin yritykset itsessään, heillä on tietysti omat intressit edistää hiilineutraalisuutta, mutta toisaalta ne voi yhdistää tosi kätevästi, että koska ne on tosi merkittävässä roolissa myöskin niiden kaupunkien hiilineutraalisuustavoitteiden saavuttamisessa. Ja tuommoiset yritysalueet on todella hyviä testialustoja. HNRY.fi-sivustolla, niin sieltä löytyy siis kaikki meidän toteuttamat toimenpiteet ja ne on kaikkien vapaasti sieltä noudettavissa ja sovellettavissa. Hiilineutraali satama-ohjelmassa satama on sitoutunut olemaan täysin hiilineutraali omissa toiminnoissaan vuoteen 2035 mennessä, mutta satama-alueella on tietysti päästölähteitä paljon muitakin kuin yhtiön omat suorat päästöt. Edelläkävijyys tulee siitä, että me otetaan kantaa myös näihin muihin päästölähteisiin. On paljon kysymyksiä, miten työkoneliikenteen ja raskaan liikenteen päästöt saa kuriin. Ja näihin kysymyksiin me haluttiin vastausta muun muassa tämän Henry-hankkeen kautta. Saatiin hienoja tuloksia ja näkemyksiä teknologioista, mitkä ovat olemassa ja ehkä ennen kaikkea tulossa. Ja sitten aikataulut. Milloin on realistista ajatella, että tämmöinen teknologiasiirto tulee tapahtumaan. Aikataulu ehkä varsinkin on erittäin tärkeä satamalle tietää etukäteen, koska moni näistä teknologioista vaatii esimerkiksi infrastruktuurilta paljon. Tämähän ei ole yksittäinen projekti, millä sä ratkaiset kerralla kaikki ongelmat, vaan tämä on nimenomaan prosessi. Minä olen Niina Ruuska Turun kaupungin ilmasto- ja ympäristöpolitiikan yksiköstä ja Henry-hankkeessa projektipäällikkönä. Yrityksillä on tosi suuri tiedonjano siinä, että minkälaisia ilmastotekoja voidaan tehdä, kenen kanssa niitä voidaan tehdä, mitä niistä on hyötyä ja kuinka suuri vaikuttavuus niillä on kokonaisuuden kannalta. Järjestettiin yrityksille koulutus, jossa yrityksille kerrottiin erilaisista tavoista vaikuttaa hiilineutraalisuuteen, laskea hiilijalanjälkeä, luoda tällaisia hiilineutraaleita tuotelinjoja ja vaikuttaa logistiikan päästöihin. Päästöttömät työmaat jatkuu kaupungissa, eli kaupunkirakentaminen on ottanut päästöttömät työmaat oikein yhdeksi kehityshankkeekseen mukaan. Eli kestävät hankinnat myös näissä työmaa-urakkahankinnoissa tulevat jatkumaan kaupungissa.